Kuten hyvin tiedämme, Helsingin kaupunki perustettiin 1550 Ruotsi-Suomen kuninkaan Kustaa Vaasan mahtikäskyllä. Kuningas halusi kauppapoliittisista syistä keskittää kaupan Suomessa 3 kaupunkiin, Turkuun, Viipuriin ja Helsinkiin. Tavoitteena oli erityisesti kilpailla Itämeren kaupankäynnistä Räävelin eli Tallinnan kanssa ja syrjäyttää Rääveli Venäjäkaupan välityspaikkana. Helsingin perustamisen yhteydessä määrättiin myös ryhdyttäväksi toimenpiteisiin Rauman, Ulvilan, Tammisaaren ja Porvoon porvareiden siirtämiseksi vastaperustettuun kaupunkiin. Kaupungin nimeksi tuli Helsingfors, koska se perustettiin Vantaajoen suulle kohtaan, jossa vielä tänäkin päivänä kuohuu komea koski, ruotsiksi Fors. Nykyään kyseinen koski on nimeltään Vanhan kaupungin koski. Nimen alkuosa Helsing viittaa siihen vanhaan pitäjään eli paikkakuntaan, jossa koski sijaitsi. Pitäjästä käytettiin ruotsiksi nimeä Helsinge. Ajan mittaan kaupungin sijainti osoittautui huonoksi, koska suuremmat kauppa- ja sotalaivat eivät mahtuneet purjehtimaan kaupungin satamaan. Vuonna 1638 Ruotsin aatelin johtomiehiin kuulunut Per Brahe saapui Suomeen kenraalikuvernööriksi. Hän ryhtyi panemaan edeltäjiensä aikana taantunutta Suomen alueen taloutta ja hallintoa kuntoon. Tätä toimeliasta ajanjaksoa on myöhemmin kuvailtu Kreivin ajaksi. Brahe totesi, että Uudellemaalle tarvitaan uusi elinvoimaisempi kaupunki sekä taloudellisesta että sotilaallisesta syystä. Lopulta Helsingin paikaksi valikoitui Vironniemi Töölönkylän lähellä. Porvarien muutto uuteen paikkaan sujui vastahakoisesti. Kun Helsingistä oli 1812 tehty Suomen suuriruhtinaiskunnan pääkaupunki, siitä ryhdyttiin rakentamaan edustuskelpoista hallintokaupunkia. Keskustaa ryhdyttiin rakentamaan nykyisen Senaatintorin paikkeille. Tehtävän saivat helsinkiläissyntyinen hovimies Johan Albrecht Ehrenström ja tämän Pietarista bongaama saksalainen arkkitehti Carl Ludwig Engel. Ehrenströmin suunnitteleman uuden Helsingin keskipisteenä oli monumentaali aukio Senaatintori, joka sijoitettiin vanhan suurtorin paikalle. Aiemmin suurtorilla harjoitettu torikauppa siirrettiin alta pois nykyiselle kauppatorille, vanhat rakennukset ja aukialla ollut Ulrika Eleonoran kirkko purettiin. Suurtorin ja hautausmaan alue tasoitettiin uuden torin pohjaksi. Hautausmaan vainajia ei siirretty, joten 1600- ja 1700-lukujen helsinkiläisten haudat ovat edelleen torin ja Aleksanterin kadun alla. Senaatintorin suunnitelma oli varsin mahtipontinen ottaen huomioon, että vuonna 1810 Helsingissä oli noin 4000 asukasta. Engelillä oli ilmeisesti kuitenkin aivan selkeä visio siitä, että torin pitää olla niin iso, että siinä voidaan järjestää suurtapahtumia. Ehkä hänellä oli jopa mielessä megaluokan rock-konsertti.